Morjesta, morjesta, rakkaat katsojat! Nyt on vuorossa Korrosio-komedyn paskavitsi-battle Suomen eri kunnista. Osa yksi. Mahdollisesti myös viimeinen. Eikä mennä suoraan asiaan. Ensimmäisenä lähdetään Espooseen. Miten espoolaisia pelotellaan? No. Espoo. Kuinka monta espoolaista tarvitaan kolaamaan taloyhtiön piha? No. Ei yhtään. Vantaalainen huoltofirma hoitaa. Mikä on espoolainen ryyppäämään yllyttävä kampusalue? No. Ota, Niemi. Sitten. Ja sitten lähdetään Keski-Suomeen. Eikö se ole Keski-Suomea? Jämsä. On. Joo. Jämsä. Miksi kutsutaan jämsäläistä viiksekästä miestä? No. Himosnussiaksi. Ai. Pykkäsin kova. Minkä takia Jämsä on Suomen paras kunta? No. Ei, en mä tiedä. Mikä on täysin väärässä paikassa oleva laskettelukeskus Jämsässä? Levi. Ei jumala. Ei saa. No mut tuli puhultakaan kuitenkin. Joo, oli. Vittu, miten huono. Sitä mä ihmettelin, että ei kuitenkin kaikki kolmeni ei tehty himoksesta. Hyvä, Juha, erittäin hyvä, että keksit tolle. Joo. Siis mulla ei edes käynyt mieleen. Ja sitten mennään Lahteen. Itä-narkomaani sano toiselle. No. Ai säkin oot Lahdesta. Vähän tylyllä lähettiin. Joo. Mut joo, hyvä, tykkäsin. Lahtelaisille vaan terveisiä. Jos Lahti olisi amerikkalainen koirarotu, minkä niminen se olisi? No. Chihaukako. Olipa huono. Ai. Pidin kyllä. Ai saa. Toi oli kyllä just sellainen kuin... Toi oli paskavitsi. Toi oli Juha. Mä en ole ylpeä tästä millään tavalla. Lahdessahan on paljon polkupyöriä, niin kuin tiedätte. Mm. Niin ootteko koskaan nähnyt, että Lanun aukiolla ihminen olisi naamioituneena polkupyöräksi? En. Niinpä. No niinpä. Mihin Juha seuraavaksi? Tampesteriin. Mitä eroa on mustalla makkaralla ja tamperelaisella? Mitä eroa? No. Mustasta makkarasta joku muukin tykkää kuin tamperelainen. Missä asuu Suomen päivättyneimmät ihmiset? No. Tampesterissä. Mitä Timo Jutila sanoi taksikuskille? No. Mennään eteenpäin. Joo, se oli nähtävissä. No tuliko ripeäminen niin kuitenkin kyllä, vähän kyllä, niin kuin silleen omaa naukautta oli. Lasketaan. Ja sitten Kuopion suuntaan. Lähtekäämme. Mikä on harvinaisin lause, minkä kuulet Kuopiossa? No. Se on nimenomaan juuri näin. Miksikä kutsutaan kuopiolaista edelläkävijää? No. Kuopioneeri. No. Huvittaa se hetki, kun mä ajattelin, kun sä oot keksinyt niin. Tota vitsiä. Mikä on kuopiolainen hienostoruoka? Gaalakukko. Voinkin tästä lähteä.
Kommentoikaapa muuten tähän väliin, että mikä kunta pitäisi olla seuraavassa osassa mukana. Olisi ihan mielenkiintoista, jos tulisi jostain niin kuin pikkupaikkakunnalta vaikka, niin oikein paljon kommentteja, että masinoikaapa siellä nyt niin kuin joukkone kommentoimaan, että kaikille kavereille, että nyt sieltä vihdoinkin Pelkosenniemi. Myrskylä olisi aika hyvä. No, joo. Ja sitten mennäänkin Seinäjoelle. Kuka on Seinäjoen kuuluisin fyysikko? No. Ison talon kvantti. Nyt oli kyllä paska vitsi. Peräseinäjokihan liitettiin Seinäjokeen vuonna 2005. Kyllä. Mikä legendaarinen lause valtuustossa kuultiin juuri ennen kuin nuija lyötiin pöytään? No. Perästä kuuluu. Se otetaan seuraava. Missä Seinäjoella on eniten strippareita? No. Tankomarkkinoilla. Ai ai, vitsi, kun mulla ei käynyt tankomarkkinat. Käy tiemme kohti pohjoista, eli Inaria. No, sano kullankaivaja. Mitä inarilainen itsensä koskettelija katsoo? No? Poro. Jos Inari poistettaisi Suomen kartalta, niin minkä niminen se olisi silloin? No, Autari. Mä olin kaikista eniten ylpeä. Antakaa piste miehelle. Sieltä tippuu Juhan. Juhan piste. Oispa konfetti semmoinen ase. Onko se ase? Tää on muuten sitten. Mikä on Inarin kilpapelijoukkueen nimi? No. Einari. Sanoitko kilpapeli? Kyllä. Joo. Mä tajusin, kun tein ton vitsin, että tätä ei varmaan niin pysty oikein tajumaan, niin kun sen sanoo ääneen, ettei se ole kirjoittu. Joo. Mä aloin selittämään tätä vitsiä. Tässä on vähän niin kuin E-inari. Joo. Että hyvä juttu, että se on aina hyvä merkki, kun mä olen selittelemään vitsiä näin niin kuin kaikille aloitteleville koomikoille. Mut mulla kävi se, että en ollut varma, kuuliko oikein se kilpapeli. Kyllä. No, mä kyllä tajusin. Joo. On aika hypätä puisten rattaiden kyytiin, sillä nyt lähdemme Asikkalaan. Eli Vääksyy. Joo. Niin, no, mikä on Asikkalan nimikkokala? No. Asik. Hyvä, kun kerroit noin nopeasti. Se oli oikein. Ja Juha, teille tuli kalastusvitsi. Mikä oli kysymys? Joo. Jatketaan samalla aiheella. Katsikkala. Joo. Eli, mitä Asikkalan ongelle lähtevä turkulainen aina sanoo? Sikkala! Oi Juha. Aika, toi oli aika hyvä. Periaatteessa tykkäsin. Anteeksi, myös Turun suuntaan jos, meni. Aina kun en tykkää turkulaisista tai susta, niin muuta. Miksi Vääksyssä ollaan Lopen kyllästyneitä television viihdetarjontaan? No kun niillä on vaan yksi kanava. Oi, hyvä. Olen monasti tämän kunnan ohi ajanut hyvinkin pikaisesti. Forssa on meidän seuraava kohde. Mikä on Forssan ylivoimaisesti suosituin nähtävyys? No? Kyltti, missä lukee poistut Forssasta. Hmm.
tää lähtee sellaisen tylytykseen kyllä, koska tuo juonto oli jo niin paha. No forssalaiset saa nyt sitten tässä. Joo. Mikä asia löytyy jokaisen forssalaisen kylpyhuoneesta? No. Pesufati. Sanoit sä pesufati? Sano. Vittu mä lyön sua kohta. Ai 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 ai. Anteeksi, kysymyshän olisi varmaan pitänyt sanoa vorssalainen. Vorssalaisten kylpy. Ole hiljaa. Ei. Pesufati. Pesufati. No. Mistä Forssa on tunnettu? No. Kun mä kysyn teiltä. Nyt taitaa olla viimeisen kunnan vuoro. Kyllä. Eli... Mikäs saa kunnian, Markku? No Vantaa. Hyvä. Mitä? Tästä. Minne vantaalaiset kananmunat piilotetaan? No. Leipuri Hiivantaa. Melkein sattuu päähän. Mikä on synonyymi sanalle Vantaa? No kerro. Pohjakosketus. Mä en suostu nauraa tuolle, että oli niin huono. Tiedättekö te, mitä sanotaan Tikkurilan asemasta? No. No se on hyvin vahva. Mä en tajun. Okei, no, joo. Tätähän niin kuin viitattiin tämmöiseen junaliikenteen asemaan ja sitten tämmöiseen niin kuin viralliseen asemaan. Niin. Kas tosta Juhalle 2 pistettä. Eikö Juha voita nyt tällä viime? Oi, niin tosta vaan niin tulee. Mut hei, ei mitään, jos tykkäsitte videosta, niin peukkua pystyy tilausta vetämään. Ja hei, ja kommentoikaa vaikka, että kenen mielestä, teidän mielestä oli parhaat vitsit. Niin, tai paskimmat. Tai mikä yksittäinen vitsi oli paras tai paskin. Niin. Ja, niin. Näin. Ja ennen kaikkea, että haluatteko näitä lisää jatkossakin. Ja muistakaa tosiaan kommentoida se, että mikä kunta siellä ehdottomasti pitäisi olla edustettuna. Kyllä. Forssasta voitte päätellä, että ei välttämättä omaa kuntaa kannata kuitenkaan sanoa. On kuntia, mistä me pidetään myös. Kyllä. Ja kai. Joo. Joo. Forssa ei siihen joku kuulu. Ei vaan. Hyvä Forssa, mutta niin ei kuitenkaan anneta yhtään ylimääräistä pistettä tässä vaiheessa. Ei vielä. Joensuun. Ei. No niin. Hei, kiitos. Tää oli. Kiitos. Tää oli oikein hauskaa ja mukavaa. Kiitos vaan. Hei, tilatkaa kanava. Joo. Se on joku kasvatanut, sitä sanonut vielä. Taisin ehkä sanoa, mutta... Se on uudesta, mutta... Kertaus on... Opintojen mikä? Stetsoni. Niin. Hei. Moi. Moikka. Moi.